Miltä tuntuu olla Jari Mattila tänään, Jari Mattila? En tiedä. Taas vähän kutisee tuolla, kun pääsee ajamalla, niin katsotaan, mitä tulee. Olet suoriutunut aivan mielettömästi tässä KTM Enduro Crossissa. Olet voiton estänyt yli kuin nuori metsä kaunis. Miten tänään menee? Metsä ihan riskirajalla jälleen vai pidetäänkö peli turvallisena ja matalalla? Kyllä, tota nyt vedetään ihan vaan turvallisesti ja toki näyttää tässä esimerkiksi tämä, että ei ole mahdoton hypätä nyt ylitse ja katsotaan nyt jotain. Siis kaikki virheet on tehty ja katsotaan sitten jos keksisi sen noin näin. Sulla on kova pohja-aika, mitä pitää kepittää. 38.79 sekuntia. Ei muuta kuin onnea peliin. Istanbulin Jari Mattila! Siinä. Ja varmaan se näkyy tilanne siinä.